No niin, tervetuloa. Tässä päätettiin nyt Kristan kanssa, joka on vähän joulumieltä ja pidetään tämmönen pieni jouluarvonta. Niin. Tässä nyt tämmönen PlayStation huppari, 170 senttiä. Sitten on PlayStation T-paita, 158-164 kokoa. Ja sitten tommonen Fortnite 2000 V-Bucksin osto-oikeus, joka oikeuttaa yhteen ostokertaa, joka on sitten maksimissaan 2000 V-Bucksia. Ja tämä pitää sitten käyttää tammikuun loppuun mennessä. Nyt vaan, jos te haluatte osallistua tähän arvontaan, niin laittakaa tuonne kommenttiin, mikä on parasta joulussa, ja kommentoikaa, minkä palkinnon haluaisitte. Ja jos ei nyt noi palkinnot miellytä, niin ei muuta kuin hyvä kiertämä ja anna vaikka veljelle tai siskolle tai sitten vaikka mummolle. Ja voittajat julkaistaan 17.12, niin olkaa hereillä ja vastatkaa takaisin siellä kommentteihin, koska jos ette vastaa, niin sitten palkinto menee eteenpäin. No niin, ei muuta kuin oikein hyvää jouluodotusta kaikille ja muistakaa tykkää ja tilaa.